Morjesta kaikille. Ollaan täällä Ilmailun kadulla Tampereella AVK Finlandin konttorilla. Mä oon Pöytälaakson Niklas, toimin AVK Finlandilla myyntipäällikkönä näiden meidän Furnace-kansistojen parissa. Mulla on kädessä tää meidän avaustyökalu tähän Furnacen kansistoihin ja mennään katsomaan, että kuinka se aukeaa tuosta toimiston pihasta näin talviolosuhteissa. Meillä on tosiaan täällä oman toimiston pihassa Furnacen Premium-sarjan kansistot. Eli se on käytännössä muovisella uratiivisteellä sekä jousilukituksella varustettu kansisto. Jos tullaan katsomaan tästä, niin käytännössä kun kansistosta saa jonkun kulman esille, tämä nuolikuvio kertoo meille, että missä siellä on se avausreikä, mikä meidän pitäisi siitä nyt saada sitten näkyville. Ja heti huomaa, että kun siinä on tuo muovinen uratiiviste, niin jos me verrataan peruskansistoon, niin siinä ei pitäisi tulla sille kansistolle ominaista raudan yhteen hitsautumista. Eli periaatteessa ääni on jo aika erilainen kuin etit, että missä se kansisto siellä on. Eli se on aika irtonainen tuo ääni, vaikka se on nyt ollut talven tässä lumen ja jään alla. Mutta katsotaan kuinka saadaan reikää siitä puhtaaksi, että saadaan tää avaustyökalu sinne osumaan. Ja tässä avaustyökalussa meillä on käytännössä tommonen jalkaosakin, että sillä saisi sitä pikkusen avitettua, mutta tottahan sinne aika lujaan tuo liika menee. Tätäkään ei ole taidettu, ei ole tarvinnut kesälläkään avata, niin tottahan sinne maantiepölyä sitten aina menee. Mutta semmonen operaatio oli hakata sitä puhtaaksi ja tosta käytännössä kansistoon auki. Eli kun siinä on tämä muovinen uratiiviste ja sitten siellä on tämä kaksoisjousilukitus, niin se ei samalla lailla hitsaa näin talvellakaan sitten sinne sen jään ja veten ja muun vaikutuksesta. Ja tämähän on käytännössä vesitiivis kansisto tämän muovisen tiivisteen takia. Eli sillä pystytään aika hyvin sitten vaikuttaa siihen, että nämä hulevedet ei pääse sitten sulamisten myötä tonne jätevesikaivoihin ja sitä kautta tarvitse sitten niitä ajaa putsarin kautta. Ja koska tässä on tämä jousilukitus ja muovitiiviste, niin tämä ei myöskään samalla lailla sitten tuolla vilkkaasti liikennöidyillä alueilla pääse kolisemaan tai pyörimään siellä renkaan alla. Eli siinä on niin kuin aika huomattava etu siitä. Laitetaan sitä vähän tänne takaisinpäin. Se on aika jämäkkä asentaa sinne takaisin, mutta noin ikään se sinne asettuu. Ja meillä on tosiaan tämä oma avaustyökalu siihen, eli kun siinä on tämä oma koukku ja tuo tuki, niin sillä saadaan se voima tulemaan suoraan ylöspäin tästä kannesta. Niin verrattuna vaikka rautakankeen, jolla avaamalla se voima kohdistuu itse asiassa aika lailla tänne kehykseen siinä vaiheessa, niin tällä se on aika helppo se avaus. Mut semmonen oli talviolosuhteissa Furnace Premium-kansiston avaaminen ja lisätietoa voi kysyä multa, Pöytälaakson Niklakselta, ja mieluusti tuun esittelemään näitä kansia myös teille sitten paikan päälle. Kiitoksia.